Tänään grillataan kultaatsa ahventa Välimeren tyyliin. Tehdään perhosleikkaus. Tässä on se ideana, että saadaan kaikki ruodot pois. Lähdetään täältä selkäruodon yläpuolelta leikkaamaan kylkiruotoja poikki. Veitsi liikkuu selkäruotoa pitkin niin, ettei se tule täältä takaa selästä läpi. Noin, ensin toinen puoli, sitten käännetään kala ja siellä me saadaan selkäruoto hienosti näkyviin. Sitten täältä pyrstöstä lähdetään katkaisemaan selkäruoto. Leikataan varovasti selkäruoto pois. Ja tässä voi nyt valita, että leikkaako koko pään pois. Silloin se on helpompi käsitellä tuolla grillissä. Sitten otetaan kylkiruodot pois. Mä leikkasin täältä nämä kiduskaaret myös samalla pois. Ja sitten nypitään nämä lihasruodot täältä pois. Ouluhan on Suomen johtava grillipääkaupunki. Mistä tiesit? No mä oon joskus käynyt ja sä oot kehuskellut. Okay. Ja mulla olisi tässä sulle hei perhosleikattu kultaatsa ahven, eikä vähän Välimeren styliin. Lähtisit grillille. Ai. Sitruunamies on asemassa ja sitruunat